Tervehdys täältä kesäisestä Helsingistä ja kuten huomataan, elokapina jatkuu toista päivää ja nyt on nähty sellainenkin ihme, että autoilua voi tosiaan vastustaa telttailemalla raitiovaunukiskoilla. No, matkailu avartaa ja ensi maanantaina kaikesta päätellen Suomikin availee taas rajojaan matkailulle. Ja matkailusta tulikin mieleen tarkastusmatkailu. Ja voihan se tosiaan olla niin, että Valtiontalouden tarkastusviraston pääjohtajan tytti Yliviikarin matkat ovat olleet valtion tarkastustoiminnan kannalta oleellisia. Enää pitäisi tietää, minkä valtion. Kuntavaalien tulosten analysointi on osin vielä kesken ja erityisen vaikeaa se on tutusti tälläkin kertaa ollut tappion kärsineille. Sellainenkin logiikka on löytynyt, että kaikesta päätellen myös Lasse Virén hävisi Montrealin kympillä, koska hänen aikansa oli 2 sekuntia huonompi kuin 4 vuotta aiemmin Münchenissä. Yleisesti ottaen tappion kärsineiden logiikka on ollut monasti se, että vika on kaikessa muissa paitsi itsessä. Ja nillitys jatkuu nyt jo ties monettako päivää. Piristävä poikkeus tässä suhteessa ovat olleet vihreät, joilta on löytynyt sekä kykyä ja halua pohtia sitä, että miksi esimerkiksi täällä Helsingissä tuli turpaan. Sitä on kyselty, että miksi ihmiset eivät äänestä ja ainakin yksi äänestäjäryhmä on jätetty näistä pohdinnoista tyystin syrjään, nimittäin kun taiteilijat sanoivat, etteivät tapahtumien kohtelun takia aio äänestää, niin eihän heitä kukaan uskonut. Et ilmeisesti se on sitten niin, että jossain hallituskammareiden uumenissa on päätelty, että ei näyttelijää tarvitse ottaa todesta edes silloin, kun se puhuu siviilinä ja ihan vapaa-ajalla. Viikon sitaattipalkinto menee sote-ministeri Krista Kiurulle, joka Ylen A-studiossa lanseerasi täysin uuden termin vilkkilöitä kissassa. Ei se tosin vielä tietysti haasta vuoden sitaattipalkinnossa kiinni olevaa Annika Saarikon lausumaa, ainoastaan rajoitettu noudatus auttaa. Mutta hyvä haastaja kuitenkin. Mutta kuka pelastaisi Belgian? Nimittäin Suomi pelaa maanantaina Belgiaa vastaan jalkapallon Euroopan mestaruuskisoissa ja tilastojen valossa totuus on se, että Suomi on viimeksi hävinnyt Belgialle 34 vuotta sitten. Ja nyt ennen kuin kukaan ehtii huomauttaa, että eihän tässä välissä ole pelattu, niin kyllä on. Suomi on voittanut 4 kertaa ja pelannut 3. tasan ja tietysti pitää muistaa se vuoden 2007 ottelu, jossa peli oli sitkeästi 0-0, kunnes kentälle laskeutui huuhkaja kuin pelastava enkeli. Ja sen jälkeen Suomi voittikin tuon matsin 2-0. Et ihan turha pelotella sillä Belgialla, koska viimeistään finaalissa ne kaikki kovatkin maat tulevat vastaan. Oi Suomi on niin